operator remaining. You have entered an enemy-controlled area. Leave now. Op 4, last op standing. Oh my god. Last low HP. On your right. Maybe Op 4 is securing the biohazard container. Intervene immediately. Toilet. Op 4 eliminated. Remain in this area. Oho, hienoa sniperi hengiltä. Throwing frag grenade. Op 4 found a bomb. You must defend it. Op 4 has located a bomb. Kohdassa yks. Hieno. Drone deployed. Mahtavaa. Porta. Va. Seconds left. Op 4 is securing the biohazard container. Op 4 has found the biohazard container. One Op 4 remaining. 5 seconds to go. Prevent further access to the biohazard container. Friendly last operator standing. Toi siellä. Ootas. Siellä just. Kädäkki. Tuli jostain yli. Tulee. Ei tulekaan. Se on siinä ihan kanisterin luon. Merkillä. Merkistä sinun suuntaan. Merkillä. Merkistä. Merkillä se siellä pyörii. Että tulee sinun suuntaan. Sillä ihan vasenta laita. Vasenta laita. Joo, siinä. Kanisterin siellä vasemmalla. Nyt tuo kanisteri oikealla puolella. Tulee oikealta. Vasemmalta.